4-1. 4-1. Väärin. 2-4. Viis, kaks. Kuus, kaks. Seitsemän, kaksi. Kahdeksan, kaksi. Väärin. 3-8. Neljä, kahdeksan. Yhdeksän, neljä. Viis, yhdeksän. Kuusi, yhdeksän. Kymmenen, kuusi, eräpallo. Yksitoista, kuusi.
Kalta toinen erä, Järvinen johtaa eri 1-0 ja syöttää 0-0. Väärin. 2-0. Kolme nolla. Yksi, kolme. Kaksi, kolme. Kiitos. 4-2. Kolme, neljä. Tasan 4. Kata leet pallo sit Santu yhdessä. Mä en ole varma, olisi siinä 2. Tasan 4 vasemmalta. Vasen puoli. Letpallo 4-4. 4-4. Väärin. Vaihto 5-4. Tasan 5. Kuusi, viisi. Seitsemän, viisi. Kuusi, seitsemän.
Väärin. Tasan 7. Kaksi. Väärin. 8-7. Tasan 8. Vaihto 9. Kymmenen 8 eräpallo. Yhdeksän, kymmenen eräpallo. Väärin. Erä 11-9. Tämä kolmas erä, Järvinen johtaa eris 2-0 ja syöttää 0-0.
1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Viis nolla. Yksi viis. Kaksi viis. Kolme viis. Väärin. 6-3. Seitsemän kolme. Neljä seitsemän. Kahdeksan neljä. Kahdeksan neljä. Piste 9-4. Viis yhdeksän. Vaihto 10-5 erä ja ottelupallo. Vaihto 6-10 ottelupallo. Yksitoista kuusi, ottelu 3-0.
kova tempo oli, niin sen takia jäi, mutta kiva oli, tosi kiva oli pelaa niinku sieltä vastaita. Niin. Niin, vähän joo. Seuraavat pelaajat lämmittelemään, Peltola ja Leskinen. Kiitos.